Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt heti aamusta me ollaan lähdössä tonne Vuosaaren satamaan päin. Meillä on 12 autoa. Siellä käydään laittaa ne kuljetuskuntoon, otetaan muutamat autot samalla, kun tullaan takaspäin ja loput tulee sitten kuljetukselta tänne talalle. Käydään tsekkaa, että minkälaista kalustoa on kyseessä. Tää Toyota Hiace Delipoi meillä taas lastattu. Kaikki tarvittavat löytyy. Akut, bensakanisterit, tunkit, kompura. Tällä kertaa vähän isompi kompura ja näillä pärjätään. Ensimmäinen kohde, Vantaankoske juna-asema parkkipaikka. Kuultiin, että täällä olisi yksi kube keikattavana. Joona hoitaa kube tonne talolle. Ensimmäinen tehtävä suoritettu. Aivan jäätävä kova tuuli tänään täällä. Tai siis joka puolella, mutta joo. Pari akvaa tossa, Crowni, Raktis Exiga, niissä Kube Hybridi Alphardi. Siinä on myös Kube. Siitä löytyy vaporiautomaatti Chaseri, Altezza Kita, SH Foresteri. Nää oli tällä kertaa täällä ulkona, eikä tuolla sisällä, missä viimeksi oli. Farkku Legacy, oikein nätti. Semmosta kalustoa. Ja tästä nyt napataan 3 kappaletta mukaan ja Samu ajaa tuolla Delipoilla ja lähdetään viemään talolle päin ja myöhemmin kuljetusliike tulee hakemaan loppuun. Nyt tehdään lähtöä ja mä totta kai nappaan itse ton Chaserin tosta ja Miksi ottaa tuonne ja Robi ottaa akuan ja Samu tulee tuolla Delipoilla. Nyt on tän Skyline ja aika lähtee eteenpäin. Asiakas tuli ja teki kaupat siitä ja lähtee tän itse suoraan ajamaan tästä sitten hallille. Tiet on nyt semmoset, että eiköhän noilla semislikseillä tosta vielä pärjää. Toivon mukaan. On se upea laitos. Onnittelut uudelle omistajalle ja kiitokset kaupoista. Ja mä jään innolla odottamaan, että missä kuosissa tää tullaan jatkossa näkemään. Ja siinä on heti seuraava auto, mistä pitää mennä vääntää hommat maaliin asti ja kilvet hakea ja pääsee asiakas sitten rullailemaan tällä hybridikraunilla eteenpäin. Nyt olisi lauantai-ilta tai no yökohta. Kello rupeaa olla kohta 12. Nyt on toista kertaa ollut jo tallilla. Mä oon tänään vääntänyt vähän Chaseria ja vilkastaa nopeet, mitä mä oon tänään sanonut aikaiseksi. Mulla on tässä nyt ajovalot paikallaan, tai siis ei oo silleen niin paikallaan, kun ei oo lokareita, mihin ne saa kiinni. Mut siis nää liittimät mä vedin tästä nyt nätisti kaikki ja katoin, että ne pituudet nyt riittää sitten tuonne ajovaloille. Ja sit mä väänsin tänne jenkkiparkit kans. Tänne puolelle vielä homma poltin. Sit vedin tosiaan kaikki muutkin piuhat nytten ja johtojen osalta nyt on kaikki kondiksessa. Eli niitä ei tarvi väsää. Hammastanga kun saa tuolta sitten paikolleen jossain vaiheessa. Täällä on ainoat sitten liittimet ja johdot, mitkä vielä tsekata, että ylättyy. Tällä hetkellä se menee just ja just. Mut hammastanga kun tuolta sitten nousee vähän, niin sitten voi olla, että se jää vähän löysää vielä. Huomenna menee sitten alustan osat eteenpäin. Saadaan nekin sitten mahdollisesti ehkä ensi viikolla puhalluksesta, pulverimaalauksesta ja katsotaan sitten, miltä ne näyttää. Pääsee niputtaa sitten etupäätä ja saaton moottoripukin pois. Ja sit kun siellä on kaikki paikallaan, saa lokari paikallaan ja näin edespäin puskuri, pikkuhiljaa rupeaa valmistua. Jokunen video taaksepäin mä mainitsin, että mulla tää öljypaluuputken hitsisauma todennäköisesti jostain pettää tai jostain pääsee niinku öljyä vuotaa, koska se tiputtaa vähän öljyä lattialle. Mä laitan nyt höyrysulkuteippiä tähän tiivistepinnalle, sit mä otan tästä tätä tämmöstä liuotinainetta tai sit joku saippuavesi käy. Tuosta nyt näkee, että kupla syntyy, eli ilma pääsee sitten tuolta välistä. Ei auta muuta kuin hitsata uudestaan. Mutta ei sen enempää nyt tänään tämän parissa. Nyt on maanantai ja kello on 6. Heräsin tosta 5 aikaa ja tuli tänään vähän aikaisemmin tänne työpaikalle. Otan ton Alphardin tossa nosturille tänään. Tsekkailen vähän sen osalta, että alusta on nyt kondiksessa ja sitten
Jos siellä on jotain laitettavaa, niin pitää niinku ositilailla, koska mulla on katsastus tuosta loppukuusta. Ja sitten meillä tuli tosiaan noita autoja tuolta sataman puolelta. Ne tuli tänne tontille ja näihin kaikkiin pitäisi nyt valomuutokset tehdä, niin niitä rupeaa tässä duunaamaan. Ja jokunen auto tossa nytte. Tuli tossa 4 kappaletta tällaista GRS-184 korista Crownia. Kaikki on melko identtisiä, paitsi tää yksi missä on etupuskuri ja maski vaihdettu. Nyt olisi Crownia kans sitten varastossa aika monta. Sitten tässä jotain musta, mikä oli siellä satamapuolella. Sain tänään ton mustan Toyota Aquan myytyä ja sitten ton 182 koppasen Toyota Crownin. Crownin suhteen tehtiin etäkaupat ja sitten ensi kuun alkupuoliskolla asiakas tulee sen sitten noutamaan. Nyt on uusi päivä ja mä tulin justiinsa työpaikalta ja mun piti eilen illalla ottaa video, kun mulla oli tallilta, mutta mulla jäi muistikortti töihin, koska katsoin yhdeltä muistikortilta vähän niinku japaninpää videoita, kun oli ollut tämmöisessä koelautakamerassa kiinni, niin se sitten jäi kokonaan sinne ja mä en päässyt kuvaamaan eilen mitään. Mutta eilen kun pintakäsittelyltä tuli noin mun alustan osat, ne puhallettiin ja pulverimaalattiin ja katsotaan miltä näyttää. Mulla on nyt osa tossa nytte. Lattialla vielä toiselle puolelle mä laitoin paikolleen tonne alustan puolelle. Tää tulee tonne alustan puolelle. Tämä. Tässä on tää alatukivarsi. Tää tulee iskari kiinni koiran luu ja alapallonivel tohon ja tää tulee sinne kelkkaa kiinni. Puslat laitoin siihen paikolleen. Siinä on sitten tuo kyseinen tukivarsi. Ja tänne alustan puolelle tosiaan nyt noita tällä puolelle niputettu sisemme ja ulman raidetangon päävaihan sinne seuraavaksi. Mut siellä olisi nyt niinku kelkka paikallaan. Kelkka tuli sitten ihan tommosella mustalla. Sen näköistä. Vakaajatanko on kanssa paikallaan. Uudet koiraluut sinne saa ihan tarvikkeena. Ne on molemmille puolille sitten uusittu. Lokarit sain tosiaan sinne paikalle. Etupuskuri on siellä nyt ihan vaan Waterbox paikallaan ja valot sai sinne kiinnitettyä. Tosiaan sai sen moottorikannattimen pois tuosta päältä, niin pääs sitten noita laittamaan paikalle. On hyvä fiilis, kun näkee, että auto on jotenkin kasassa. Toiselle puolelle olisi sitten ajatus tässä nyt huomenna illalla tai sunnuntai vääntää. Alustan osat saisi sitten niinku paikalle ja siltä osin valmiiksi. Lista vaan pienenee ja osia pitäisi vielä tilata. Katsotaan tuossa jossain vaiheessa, kun tulee mahdollisuus niitä tilata ja tekemistä on vielä paljon tällä keväällä, kun on markki vielä ihan levällään ja chaserin suhteen kanssa paljon vielä tekemistä ja näin edespäin, niin tehdään niitä sitä mukaan mitä ehtii ja sitä mukaan mitä rahaa. Tuon otsikkoon viitaten, niin duunikuviot on nyt sillä lailla, että vuokranantaja nykyisestä tilasta tuossa Vantaa Petikossa, kun meillä on siellä toimitila, niin siitä tuli niinku irtisanominen, koska se kyseinen rakennus puretaan ensi kuun alussa. Elikkä meillä jäi niinku 2 kuukautta aikaa miettiä, mihin me mennään ja kaikki muuttohommat, kaikki nämä tulee meille niinku, ja me ei olla vielä edes niinku muutettu mihinkään. Me ei olla oikeastaan vielä pakattukaan. Meillä on 1 viikko ja 2 päivää aikaa. Nyt meillä on tilanne semmonen, että meillä on neuvottelut käynnissä, meillä on vähän niinku soppareita faille, että meillä on uusi paikka löyty lukkoon. Mutta mä en vielä voi siitä mitään niinku mainita tai luvata, koska mitään ei ole vielä allekirjoitettu. Mä laitan heti tonne kommenttikenttään kommenttia, kun se paikka lukko on lyöty, niin uusi osoite tulee sinne alle. Ja sen uuden paikan suhteekin on mahdollisesti sitten tosi paljon vielä tehtävää. Laittaa paikat siistiin kuntoon, rempat ja näin edespäin, mutta toivottavasti jengi sitten ymmärtää, kun tulee mahdollisesti autoja ostamaan. Mutta semmoinen info tosiaan, että 28. päivä on tosiaan viimeinen päivä, kun ollaan taas Petikontia 12. Ja suosittelen mieluummin laittamaan sitten viestiä ja varmistamaan, että ollaan paikalla, missä auto on ja näin edespäin, jos on joku tietty auto mielessä. Niin helpottaa sitten aika paljon sitä kuvioa. Aikamoista härdelliä tulee tuossa varmasti nyt olemaan välissä, mutta pyritään pitämään se mahdollisimman niin kuin helposti toteutettavissa kaikki nuo hommat niiltä osin. Mut jäädään ihmettelemään ja varmasti otetaan video sitten uudesta paikasta ja katsotaan minkälainen setti sitten tulee jatkossa olemaan. Mut se jää sitten nähtäväksi ja ihmetellään siltä osin lisää. Erityisen iso kiitos kun katsoit videon, laita kommentti alas. Jos jäi jotain mielen päälle, peuta video, jos tykkäsit ja laita kanava tilaukseen. Jos haluat nähdä jatkossakin meikäläisen meininkiä ja tekemistä. Ei mulla oikeastaan muuta kuin nähdä viikon päästä.
hyvällä tuurilla viikon päästä kurkataan jo uusia tiloja.